Väsynyttä miestä. Pitkää päivää ollaan painettu. Kattokaa tätä toimistoa. Olisi kiva, jos niin tilaisit hupparin. Tai teepaidan. Mutta on muuten hyviä huppareita. YouTuben puolella on nyt ollut pari viikkoa vähän hiljaisempaa. Ja no, tässä varmaan näkee sen suurimman syyn minkä takia. Eli aika kovasti ollaan nyt liftahommia painettu, että saataisiin tää Droppi 4 ulos. Joo. Lisää huppareita varastoon. Monesko tunti tää on? En mä tiedä. Väsynyttä rintapäivää. Pieni muutos mulla on tullut reeniohjelmaa, nimittäin tää Smithi-vinopenkki. Syy numero 1, minkä takia kässäripenkki vaihtui, on oikeastaan se, että sitä mä oon painanut pääliikkeenä viimeisen yli pari vuotta. Ja se käy vähän tuntuu puulta jo siinä vaiheessa, kun sitä on niinku aina, että okei, rintapäivä, aloitetaan kässärivinopenkillä. Ihan kivaa vaihtelua tehdä nyt Smithissä sitten toi vinopenkki. Muutenkin kässäripunneruksessa mä kävin olemaan jo teknisesti sen verran hyvä, että ne kuormat kävi olemaan niin kuin todella paljon suurempia, mitä mun niin kuin tarvitsisi todellakaan käyttää. Nyt semmonen ihan täys formiriisettiä uuteen laitteeseen. Tosissaan deloadi. Mikä pointti deloadilla on ja miten mä itse käsittelen sitä? Mä pidän deloadin yleensä aina silloin, kun niin kuin tosissaan kropassa käy tuntumaan merkkejä, että nyt mä oon niin kuin oikeasti väsynyt. Eli mulla ei ole mitään semmosia tiettyjä, että okei, 5 viikon välein. Mä niin kuin kuuntelen mun kehoa, että milloin mun on niin kuin oikeasti hyödyllistä ja tarpeellista pitää semmonen deload-jakso. Pari viikkoa sitten, kun sen deloadin aloitin, niin kävi olemaan esimerkiksi semmosia merkkejä, että niin kuin kyynärpäät, polvet, forkut, niin kuin kaikissa oli vähän semmoista kolotusta, jatkuvaa kolotusta ja kipeilyä. Ja yksinkertaisesti se, että kun mä rakastan tätä hommaa, mä rakastan käydä salilla, mä rakastan pumpata rautaa. Mä en enää tykännyt sitä yhtään. Mä tulin salille ja mä olin silleen, voi helvetti, voisiko tää olla jo ohi. Kroppa niin kuin suoraan sanottuna kertoi, että hei, lepäähän välillä. Joten mä kuuntelin, lepäsin suurin piirtein viikon verran. Deloadin jälkeen muutenkin, mitä mä suosittelen tekemään, tai miten mä oon tottunut itse tekemään, niin sulla on jotkut tietyt sarjapainot. Ja ne voi olla silleen suht korkealla. Ja viikkojen myötä, kun sä koko ajan niin kun nostat painoa ylöspäin ja haet sitä progressiota, niin pakostikin jossain vaiheessa se tekniikka tulee olemaan, jos sä niin kun oikeasti rohkeasti lähdet niitä painoja nostamaan. Totta kai sä voit tehdä semmoista todella pientä mikroprogressiota kerrasta toiseen, ja että se siellä pysyy niin kun pieni semmoinen nousujohteisuus, mutta mä itse on ehkä vähän turhan malttamaton ja mä mieluummin hypin sitten pikkusen suurempia nostoja. Mä kuitenkin pidän huolta aina, että mun liikeradat pysyy niin kuin samana. Eli liikeradat on niin kuin ihan yhtä suuria, enkä mä niistä niin kuin tingi ollenkaan. Temmossa saattaa tulla vähän semmoista hieman nopeampaa laskua, ehkä hieman vähemmän semmoista niin kuin kontrollointia, mutta lähtökohtaisesti se on aika sama. Et ei siellä niin kuin suuria muutoksia, menee semmoiseksi niin kuin toistojen hakemiseksi, että siinä ei niin kuin mietitä sen suuremmin sitä lihasta, enkä mä muutenkaan niin kuin oikein puolla sen perään, että sun pitäisi miettiä hirveästi, kun sä reenat, että okei, nyt mä venytän lihasta ja nyt mä oikein maksimaalisesti supistan. Ei sun tarvii miettiä, että jos sulla on niinku käy tommoset asiat mielessä koko ajan sen reenin aikana, niin silloin sulla on fokus vähän väärässä jutussa. Kunhan sä niinku keskityt siihen, että sulla on hyvä tekniikka, sä teet täydellä liikeradalla täysiä, hyviä, puhtaita toistoja, niin kaikki on hyvin. Koetat saada painoa ylemmäs, tuu vahvemmaksi, älä unohda tekniikkaa, syö hyvin, lepää, sä kehityt. Kun nykyään on myös semmoista, että okei, nyt tuli tutkimus aiheesta X ja aiheesta X, että nyt ei saisi enää tehdä niin kuin tolleen ja tää on paras tapa ja näin. Mutta kun ei se myöskään mene niin. Jos sä lähdet liikaa miettimään niin sit sulla menee vaan pää sekaisin ja se on hyvin pitkälti siinä. No, takas siihen deloadiin. Eli tosiaan kun deloadissa, kun mä nostan sitä painoa edellisillä viikoilla, pikkuhiljaa koko ajan ylemmäs ja ylemmäs, niin jossain vaiheessa mulla se tekniikka vähän rujoutuu. Siitä tulee pikkusen niin kuin rujompi, mutta mä oon päässyt niin kuin painoissa huomattavasti korkeammalle ja toistoissa huomattavasti korkeammalle, missä mä olin sen deload-jakson alussa. Vaikka mä silloinkin tein täysiä, niin mä teen sen sanotaan 10 viikon päästä, niin huomattavasti kovempia sarjoja. Okei, tekniikka voi olla pikkusen rujompi, mutta sitten tulee deloadi-aika.
okei, viikko lepoa ja sen jälkeen mä otan semmosen pienen form resetin. Eli mä resettaan mun formin ja katon, että okei, viime NS-syklissä mä lähdin tosta painosta liikkeelle ja mä tein sillä ton verran toistoja. Ja mä päädyin tähän ja tein sillä tämän verran toistoja. Niin nyt mä menen sinne suurin piirtein puoliväliin, eli en lähde uudelleen sieltä, mistä mä oon joskus lähtenyt, vaan menen vähän pidemmälle. Eli puoliväliin ja käyn tekemään sillä maksimoidulla formilla, todella hyvällä tekniikalla ja lähden sieltä taas rakentamaan sarjoja ylöspäin. Se on ollut mun tapa, miten mä oon tehnyt monta vuotta ja voin sanoa, että se on kyllä ainakin omalle kohdalle toiminut todella hyvin. Ja silloin myöskään ei tarvii niinku miettiä sitä, että no tällä viikolla nyt toi viimeinen toisto oli vähän rujompi kuin viime viikolla. Vittu, ensi viikolla otat yhtä rujon toisto sitten joka tapauksessa. Kuitenkin pitää muistaa se, että ei haluta loukkaantua. Eli fiksusti sitten. Lämmittelyt käy pikkuhiljaa olemaan done. Mä laitan päivän romun. Se taitaa olla semmonen... Mä en tiedä mitä tää tanko painaa, varmaan joku 27 kiloa, mitä mä oletan ja muistelen. Kuormaksi valikoituu 110 kiloa levyjä. Niin lähdetään siitä liikenteeseen. 10 kiloa takapakkia edelliskertaa. Mutta mä väitän, että 3 viikon päästä me ollaan menty jo se edelliskerran yli. Joten näin meillä sitä progressiota sitten loppujen lopuksi tapahtuu. Huomenna 13.4. tosiaan siis Liftan Drop 4. Eli mitkä tuotteet meillä on? Tämä huppari, musta Club-huppari. Sama huppari myös Sky Bluena, eli tämmönen taivaan sininen. Eli tosiaan myös nämä V2T-paidat on osana droppia. Mitä tässä on ykkösversioon muutettu, niin kaulus tässä on hieman korkeampi. Saa sun epäkkäät hartialinjan näyttämään vähän paremmalta. Ja hihat on nyt vähän matalemmalle laskettu. Eli tulee meikäläisellä just sopivasti tuohon kyynärtaipeeseen.
Muutenkin koon puolesta todella hyvä, että tää ei oo semmonen mekko kauhean pitkällä, eikä tää oo liian lyhytkään. Jos mä nostan kädet ylös, niin ei mulla vatsakaan tätä alta näy. T-paidassa mä käytän koko XX, se on ehdottomasti mulle oikea koko. Mä saatan ite jopa tykätä tästä SkyBluesta pikkusen enemmän. Tää vaan jotenkin näyttää niin hyvältä, tämmönen mukavan raikas kesäinen väri, niin mikä se parempi. Tässä tosiaan kokona XL. Se on aika sopusuhtainen meikäläisen mitoille. Hupparit tulee olemaan 53,91 €, kun käytät koodia Nuutti. Sekä T-paidat sitten 30, antakaas kun mä tarkistan. Eli huppari 59,90 miinus 10%, 53,91 €. Ja T-paidat 34,90 miinus 10%, 31,41 T-paidat. Ja samalla tutulla koodilla Nuutti. Eli tosiaan näitä huomenna saa. Verkkokauppa aukeaa kello 8, joten jos tänä päivänä katsotte, niin 8. Uutiskirjan tilaajille verkkokauppa aukeaa puoli tuntia aikaisemmin, joten voitte olla varmoja siitä, että teidän kokoa riittää. Tosiaan 19.30 yleiseen myyntiin 20.00. Mua kovasti kiinnostaa, että kumpi on just sun mielestä parempi. Eli kumpi väri, Sky Blue vai musta? Ja kerro kommentteihin myös, että mikä pitäisi olla seuraava väri, mikä tulee Liftan huppareihin tai T-paitoihin. Niin ehkä sun väri pääsee jatkoon. Mut joo, anyway, me jatketaan tästä seuraavaan videoon. Nähdään taas ensi videossa, hei!